niin, terve taas sinne ruudun toiselle puolelle. Mutta tosiaan en oo tehnyt videota nyt sen jälkeen, kun tämä on valmistunut, että vähän on nyt tullut ajeltua. Mitähän mä nyt olisin ajanut jonkun varmahan 400 kilsaa. Vähän ylikin varmahan. Mutta nyt pitäisi lähteä hakemaan tuolta Motoseinäjoelta uusia eturenkaakereita, kun tämä meni kato näin. Siinä on pieni välys tällä puolella. Tuolta meni laakeri hajalle ja ne antoi mulle kyllä niinku oikeet. Tai ei ne ollut oikeet laakerit, mutta ne niinku antoi mulle laakerit sieltä. Mä kävin eilen ne hakemassa. Niin ne meinasi tekee, että ei ne ole välttämättä ihan oikeet, kun siinä numerosarjassa oli 1-0 peräs liikaa. Se mikä oli se joku 6-8-7-4 tyyliin. Se on niinku 2-0. Se on 1-0 liikaa siis peräs. Niin hain uudet etulaakerit tuonne. Ja tähän vielä. Niin, ne laakerit oli tosiaan ne, mitkä mulle annettiin, niin se halkasia periaatteessa niissä laakereissa. Se oli 50 milliä. Se halkasia niissä. Ja näiden on 32 milliä, elikkä se olisi ollut, se oli niinku tuon niinku keskien kokoinen hyvä se laakeri melkein. Ei oikein, mutta tämä on tosiaan ihan hyvin pelittänyt. Tässä on tää uusi penkin päällinkin, että omasta mielestä aika siisti. Siisti penkki. Joo, mutta pitäisikö sitä lähteä ajelemaan? Katsottua, jos sais oikeat laakerit, niin sais tällä kertaa taas temppuilemaan, kun ei oikein viittynyt keulia eikä endota, ettei tuo käy niinku viimeksi, että silloin vähän meni muutakin kuin pelkät laakerit. Meni keskellä vähän vituksi, mutta joo, mennään sitten käymään.
haettu rengas. Tää on hieno kuva tuolla päällä. Joo. Ihmeessä tuntui paljon. Voi merkitä on tuossa, mutta mä en pysää. Jes. Ja nyt mun mopo sammu tähän. Nyt sit koitaan. Siihen jäi. Saa ajaa yli. Se jää nyt siihen! Tu. Hirveen rutina ja rätinä vaan kuuskoja sille. Onkohan tää juna tulos? Testataan, päriseekö tää? Tämä ei tärisi. Siellä ei ole junaa sille. Tai siis siellä ei ole junaa. Ei ole tulossa. Voisi mennä testaa laittaa semmosen pitkän rautakaapelin tonne linjahan ja sitten ottaa semmonen rautalaatta vielä jalkojen alle. Tai tässä ottaa jalat tuohon ratahan ja meidän rautakepilat ottaa tonne linjahan kiinni ja katso kuinka kovaa säpsähtää. Voisi olla aika meihem. Nythän mä keksin tässä voi tehdä supermoto-käännöksiä. Tai siis from the dead.